Ja nyt on tosi kova mies radalla. Michael von Grüningen on kameran kanssa laskemassa. Monien mielestä varmasti kaikkien aikojen paras suurpujottelija. No en tiedä, mitenkä Ingemar Stenmarkkiin pitäisi verrata sitten. Aikakaudet olivat kovin erilaisia, mutta Mr. Suurpujottelijaksihan Grüningeniä kovasti monasti tituleerattiin ja aivan syystä. Varsinainen luonnon lumi täällä Adelbodenin maisemissa alkaa noin 1400 metristä todellakin. Yleensähän Adelboden on tunnettu siitä, että se on todella jäinen, tosi kova rinne. Tänään ei ole niin. Pari päivää sitten muun muassa ukkonen jyrisi ja oli oikein tuollainen kesäinen ukon ilma Adelbodenin maisemissa, joten kyllä maailmankirjat ovat sekaisin. Kyllä tuo ilmastonmuutos on tosiasia, siitä ei pääse yli eikä ympäri. Tuo Adelbodenin rata, jonka ensimmäisen on merkinnyt Norjan Rungmu. Toisen on sitten merkinnyt Itävallan Grisbaum.